Olipa tonttu-ukko, 700 vuotta vanha. Hän asui Holvissa Turun linnan alla. Hänellä oli niin pitkä valkoinen parta, että hän saattoi kiertää sen 2 vyötärönsä ympäri. Ja kyyryselkäinen hän oli, aivan kuin vanha teräsjousi, kun se on väännetty täyteen jännitykseen. Hän kehui olevansa vanhin tonttu-ukko koko maassa. Yksin Tuomiokirkon tonttukin, jolla oli ikää 550 vuotta, sanoi häntä sedäkseen. Kaikki koko maan pikkuukot pitivät häntä suvun päämiehenä, mutta kaikki myös pelkäsivät häntä, sillä hän saattoi pitää kunnon järjestyksen maassa. Hyvä tonttu-ukko hän oli, perin rehellinen ja kunnon haltija, vaikka hänellä olikin oma erityinen makunsa. Hän asui syvimmässä Holvissa Turun linnan alla, niin sanotussa ontelotornissa, jossa ennen muinoin pidettiin suurimpia ja törkeimpiä pahantekijöitä, joiden ei koskaan enää pitänyt näkemään päivänvaloa. Siellä oli hänen palatsinsa, sisustettuna kaikella mahdollisella mukavuudella ja komeudella, jollaista tonttu-ukot niin suuresti suosivat. Sieltä ei puuttunut soraa, rikkaläjiä, vanhoja kiviraunioita, rikkinäisiä ruukkuja, hajallisia niinimattoja, katkenneita tuolin jalkoja, rikottuja leikkikaluja, ruostunutta rautaromua, parittomia kenkärajoja, hansikasräsyjä, höyhenettömiä höyhenpatjoja, piipun varren palasia, lasittomia ikkunan kehyksiä, pohjattomia saaveja, hiiren syömiä kannettomia kirjoja ynnä muuta romua, jota ei voi luetellakaan. Torni oli huolellisesti verhottu kaiken kuosisilla hämähäkin verkoilla ja lattia koristettu pienillä vesilätäköillä, jotka olivat seisoneet siinä vettänsä puhdistamassa jo satoja vuosia. Ilma oli tuossa maanalaisessa asunnossa niin suloisen ummehtunutta kuin suinkin saattoi toivoa. Ja kun kaiken tämän lisäksi siellä vielä oli mädänneitä olkikupoja ja kuolleiden rottien luita, niin kyllähän jo arvataan, että tonttu-ukosta tuntui siellä oikein kodikkaalta. Ja hän viihtyikin tuossa mukavassa asunnossaan niin hyvin, että vain ani harvoin etsi seuraa kotinsa ulkopuolelta. Nykyajan muista tontuista ja pikkuukoista tornin ukkovanhus ei ajatellut kovinkaan hyvää. Maailma on enää pelkkää roskaa, oli hänen tapanaan sanoa. Mihinkä tontut nyt enää muuhun kelpaavat kuin rakentamaan ja paikkailemaan leikkikaluja, kiillottamaan saappaita ja lakaisemaan lattiaa. Ihmiset halveksivat heitä, eivätkä enää tarjoa heille edes puurovatia jouluyönä. Jospa he olisivat nähneet minun aikaiseni tonttu-ukot. Me rakensimme torneja ja kuljetimme kallioita. 2 vanhaa ystävää hän nyt enää kävi tervehtimässä, heitäkin ani harvoin. Nimittäin Tuomiokirkon vanhaa tonttua ja vanhaa vahtimestari Matti Kivistä. Tuomiokirkon tontun luona hän kävi joka 20. vuosi,
ja joka 20. vuosi tuomiokirkon tonttu kävi Linnantontun luona. Heidän asuntojensa välillä oli oikotie pitkin kuuluisaa maanalaista linnan ja tuomiokirkon välistä käytävää. Sillä, kuten tiedät, kaikki turkulaiset tietävät kertoa, että tällainen käytävä on olemassa, vaikkei kukaan ole sitä nähnyt. Tontuilla ei ollut mitään vaikeuksia lipuessaan ahtaan käytävän läpi. Hehän voivat pujottautua avaimen reiästäkin, mutta pahempi oli siitä ihmislasten kulkea. Ja sen tiesi vahtimestari Kivinen paremmin kuin kukaan muu, sillä hän oli ainoa elävä ihmisolento, jonka oli onnistunut ryömiä käytävän läpi, ja silloin hän ensi kertaa tapasikin Turun linnan tonttu-ukon. Matti Kivinen oli siihen aikaan vilkas 12 vuoden ikäinen poika, jonka mielestä koko maailma oli pelkkää tanssia. Hän etsi vanhoja musketin luoteja sorasta linnan holveista, ja erään aamuna hän sattumalta löysi tuon maanalaisen käytävän suun ja lähti uteliaisuudesta katsomaan, minne aukko veisi. Hän ryömi yhä edelleen, ja sikäli kuin hänen onnistui päästä eteenpäin, putoili kiviä hänen takanaan alas, sulkien häneltä paluutien, mutta se ei huolettanut Mattia vähänkään. Tottahan hän jostain paikasta ulos pääsisi. Mutta viimein hän huomasi käytävän olevan täynnä kiviä myös edessään. Niin Matti ei enää päässyt eteen eikä taakse. Ja siellä hän ehkä istuisi kivien välissä vielä tänä päivänäkin, ellei olisi silloin juuri sattunut olemaan 20. vuosi, jolloin linnan ja tuomiokirkon tontut kävivät toisiaan tervehtimässä. Linnan tonttu oli matkalla tuomiokirkkoon ja löysi pojan kivien välistä kuin ketun ansasta. Tonttu oli hyväsydäminen, niin kuin kaikki tontut ovat, vaikka myös äkkipikaisia. Sen tähden hän ärjäisi Matille. Mitä sinulla on täällä tekemistä? Minä etsin musketin luoteja, vastasi Matti vavisten. Tonttu nauroi. Otahan kiinni minun saappaani varresta, niin minä autan sinut ulos. Matti ei nähnyt mitään, mutta ojensi pimeässä kätensä ja sai kiinni saappaan varresta. Ja silloin alkoi kulku joutua kivien ja soran läpi, ja hetkisen päästä tonttu sanoi, no niin, mene ulos luukusta. Matti ei nytkään nähnyt mitään, mutta hän ojensi pimeässä kätensä ja tunsi luukun, jota saattoi nostaa. Ja kohta hän oli tuomiokirkon pääalttarin luona, ja siellä seisoi piispa täydessä juhlapuvussaan pappeinensa valmiina ryhtymään messun lukemiseen. No katsos tuota, sanoi piispa, mitä sinulla on tekemistä kirkon viinikellarissa? Matti ajatteli itsekseen, ettei piispa saattanut olla vaarallisempi kuin tonttuukko, ja vastasi reippaasti, että hän oli etsimässä musketin luoteja. Piispa ei katsonut sopivaksi nauraa juhla-asussaan, joten hän vain viittasi kuorin takaovea, ja Matti lähti käpälämäkeen, minkä jaloistaan irti sai. Mutta tästä päivästä alkoi Matti Kivisen ja Turun linnan tonttu-ukon ystävyys. Matti ei tosin nähnyt häntä, sillä tonttu enimmäkseen liikkui näkymättömänä harmaassa nutussaan, päässä musta lammasnahkalakki. Mutta kun tonttu käänsi lakkinsa nurin, hän tuli näkyväksi. Tonttua huvitti auttaa, niin kuin tontuilla on tapana, niin että Matille kävisi hyvin tässä maailmassa.
Ja ihmeellisen hyvin pojalle kävikin sekä lukusilla että työssä. Mutta koska veisi liian pitkälle kertoa sitä kaikkea, niin riittäköön, kun tiedämme, että Matti Kivinen pääsi 30 vuoden ikäisenä Turun linnan vahtimestariksi ja hoiti virkaansa kunnialla 50 vuotta. 80 iässä hän sai eron sekä eläkkeen ja eleli sitten vielä koko joukon vuosia vanhassa linnassaan, jonka holveissa hän ennen muinoin oli etsinyt musketin luoteja. Tontun ja vahtimestarin ystävyys kävi viime vuosina niin likeiseksi kuin tonttujen ja ihmisten ystävyys suinkin voi käydä. Matti Kivinen oli jättänyt ammattinsa tyttärensä tyttären miehelle, uudelle vahtimestarille Antti Tiiliselle, eikä hänen enää tarvinnut olla öin ja päivin huolissaan, että linnan vangit saattaisivat karata. Hänellä oli nyt yllin kyllin aikaa kävellä ja kaivella vanhassa linnassaan, miten mielensä teki, korjailla puutteellisuuksia, tukkia rikkonaisia ikkunaruutuja, joissa myrsky vihelteli syysöinä, taikka estää lunta ja vesisadetta pääsemästä katonraoista sisään. Näillä vaelluksillaan hän tapasi usein tonttuukon, joka myöskin kuljeskeli linnassa samoilla asioilla, sillä molemmat he rakastivat linnaansa enemmän kuin mitään muuta tässä maailmassa, eivätkä he pitäneet lukua vaivoistaan korjaillessaan sen rappeutuvia muureja. Eikä kukaan muu enää huolehtinutkaan vanhasta rakennuksesta. Se seisoi, jos seisoi, ja jos taas kaatui, niin samapa se. Tuli sitä raateli, samoin aika. Talvet tuiskuttivat lunta sisään, kesät satoivat vettä. Tuuli ruhjoi tiiliä ja savupiippuja, rotat nakersivat reikiä lattiaan, tikka hakkasi rikki ikkunan pielet ja hirsikerrokset mätänivät. Kellariholvit uhkasivat romahtaa alas ja tornit näyttivät jo hyvin arveluttavasti alkavan kallistua. Turun linnasta ei kohta olisi ollut muuta jäljellä kuin soraläjä, ellei tonttu olisi alinomaan korjaillut vaurioita, ja nyt hänelle tuli avuksi vanha Kivinen. Tontun 700-vuotinen sydän oli liikuttunut. Mikäpä ollakaan, hän eräänä päivänä yhtäkkiä käänsi nurin lammasnahkaisen lakkinsa ja muuttui näkyväksi. Vanha Kivinen oli kauhusta vähällä pudota tornin portaita alas, kun hän näki edessään pienen, pitkä ja valkopartaisen, köyryselkäisen ukon, joka ystävällisesti hymyillä virnisteli. Hämmästyksissään hän yritti tehdä ristinmerkkiä, niin kuin vielä hänen lapsuudessaan oli tapana, mutta tonttu ehti ennen häntä. Pelkäätkös minua? Kysäisi tonttu. Enhän toki, vastasi vahtimestari änkyttäen, vaikka kovasti häntä pelotti. Ketäs minulla on kunnia? Tonttu nauraa hykerteli. Vai niin? Vai ei sinulla ole kunnia tuntea minua? Etkö muista, kun olit 12 vanha, kuka sinulle sanoi, tartu saappaani varteen? Ja muistatko, kuka sinulle kuiskasi katkismusta korvaan, kun pappi kinkereillä kyseli, mitä se on? Etkös muista, kuka sammutti kynttilän, kun olit nukkunut kirjan ääreen? Ja kuka haki saappaasi järvestä, kun putosit veneen laiturilta? Ja kuka raaputti pois mustetahran, kun kirjoitit hakemustasi vahtimestarin virkaan? Ja tiedätkös, kuka täällä linnassa joka yö käveli maatessasi katsomassa, että kaikki vankien ovet olivat hyvästi lukossa? Minä se olin, Matti Kivinen. Emmekö siis ole vanhoja tuttuja?
olkaamme tästä lähtien ystäviä. Vahtimestari oli hyvin hämillänsä. Hän kyllä arvasi, kuka oli hänen edessään, ja hänestä, vanhasta kunnon kristitystä, tuntui kyllä vähän oudolta oleskella sellaisen velhon seurassa. Mutta hän ei ollut tuosta millänsäkään, ja siitä hetkestä alkaen hän tottui vaelluksillaan tapaamaan tonttu-ukkoa milloin missäkin, väliin linnan ullakolla, välistä portaissa ja välistä holveissa. Ja kylläpä kelpasi kuulla tontun tarinoivan Turun linnasta. Kaikkialla hän oli ollut mukana linnan perustamisesta asti, ja hän muisti kaiken kuin eilisen päivän. Hän oli nähnyt pyhän Eerikin ja pyhän Henrikin. Toisella heistä oli poskessa luomi ja toinen oli ontuva. Hän tunsi kaikki linnanpäälliköt 700 vuotta takaperin. Urhoollisen rotsit Ture Bjelken, kuuluisan Hannu Kröpelinin, julman junkkeri Tuomas Wolffin ja Juhana Herttuan ja hänen loistavan hovinsa, vangitun kuningas Eerikin, Ebba Stenbockin, joka luki rukouksia tykkien parhaillaan paukkuessa, Kaarle IX, joka kirjoitti varoituksensa ovenkamanaan, Kustaa Adolfin, joka pelastui tulipalosta, Pietari Brahen, joka otti vastaan ensimmäiset professorit Turun yliopistoon, ja monta muuta kuuluisaa miestä. Heidän kaikkien seurassa oli tonttu näkymättömänä istunut ruokapöydässä, näkymättömänä maistellut viiniä heidän laseistansa ja kuunnellut heidän salaisimpia puheitansa. Osasipa hän kuvailla, millaiset olivat hakaset Ebba Stenbockin liiveissä, pitsit Kustaa Adolfin kauluksessa ja hopea solki Pietari Brahen ritarivyössä. Tonttu kertoi linnan monista taisteluista, piirityksistä ja tulen ja sodan tuottamista tuhoista. Pahin tulipalo oli sattunut kerran tontun ollessa poissa, tervehtimässä serkkujaan Raaseporin ja Hämeenlinnan tonttuja. Mutta silloin olikin tonttu päättänyt, ettei enää koskaan liikahda Turusta mihinkään. Vahtimestari kuunteli kainosti, eikä hänelle juolahtanut mieleenkään, että hän olisi voinut vähimmilläkin opeilla päästä vaikka professoriksi. Hän seurasi tonttua salista saliin ja holvista holviin, ja eräänä päivänä he saapuivat Ontelotornin suulle. Etkös lähde alas katsomaan minun asuntoani? Kysyi tonttu. Hyvin mielelläni, vastasi vahtimestari, vaikka häntä kovin pelotti. Mutta uteliaisuus kuitenkin voitti, hän ei näet ollut koskaan ennen käynyt Ontelotornissa. He laskeutuivat, tonttu edellä ja vahtimestari hänen olkapäillänsä. Ehdittyään 6 tai 7 syltä holvin alle, he tunsivat maata jalkainsa alla. Siellä oli pilkkosen pimeää ja jääkylmää, ja ilma oli perin kosteaa ja ummehtunutta. No, eikös täällä ole mukava asua? Kysyi tonttu. Saattaa olla teidän mielestänne, vastasi vahtimestari kohteliaasti, ja samassa hän astui kuolleiden rottien luille niin, että ratisi vain jalkojen alla. Niin, teillä ihmisillä on kummallinen maku, kun rakastatte auringonpaistetta ja taivaan ilmaa, nauroi tonttu. Mutta minäpä olen paremman osan valinnut. Oletko koskaan hengittänyt terveellisempää ilmaa? Ja valoa minulla on, paljon parempaa kuin auringonpaiste. Sen saat heti nähdä. Murri, pikkuvelhoni, missä nyt vetelehdit. Tule heti näyttämään tulta minun virkaveljelleni. Anna anteeksi, hän ei ole oikein tottunut vieraisiin.
Jopa siitä onkin 200 vuotta, kun niitä täällä viimeksi oli tässä mukavassa asunnossani. Silloin Tulla hipsutteli pimeimmästä nurkasta jotain mustaa, joka kiipesi kivelle ja avasi 2 suurta säihkyvää vihreää silmää, jotka hohtivat kuin tuliset hiilet. Mitäs arvelet minun valostani? Kysyi tonttu. Onko se kissa? Kysyi vahtimestari itsekseen toivoen olevansa jo kaukana koko komerosta. Niin, nyt on murrikissa, mutta ei hän aina ole ollut kissa. Hän on talonvahtini ja ainoa seurakumppanini, ihan hyvä elukka, paitsi milloin on vihoissaan. Varovaisuuden vuoksi on sinun paras olla menemättä liian lähelle häntä. Kyllä tulen toimeen seurattakin, mutta talonvahdin sentään tarvitsen. Vaan tahdotkos nähdä aarrekammioni? Kiitoksia paljon, mutta en ole utelias, vastasi vahtimestari. Häntä värisytti ja itsekseen hän ajatteli, että tontun aarteet ehkä olivat samaa erinomaista lajia kuin hänen ilmansa ja valonsakin. Mitä? Luuletko minua köyhäksi kerjäläiseksi? Tiuskahti vähästä pahastuva tonttu. Tule ja katso tänne. Niin sanoen hän aukaisi pienen ruosteisen rautaoven, joka oli pimeimmässä nurkassa sammaleen, homeen ja hämähäkin verkkojen peitossa. Murrikissa astua hipsutteli ovesta sisään ja valaisi säkenöivillä silmillään matalaa ja pitkää holvia, joka oli täynnä kultaa, hopeaa ja jalokiviä. Kalliita hovipukuja, komeita varustuksia ja muita muinaisajan kalleuksia niin pitkältä kuin nähdä saattoi. Tonttu katseli kaikkia noita aarteitaan ahneen mielihyvällä ja taputti vierastaan tuttavallisesti olalle ja sanoi: Myönnäpäs nyt, Matti Kivinen, etten olekaan mikään köyhä rahjus, niin kuin yksinkertaisuudessasi ehkä olet luullut. Kaikki tämä on minun oikealla tavalla hankittua omaisuuttani. Joka kerta, kun linnaa on tuli tai vihollinen hävitellyt, olen minä näkymättömänä juoksennellut saleissa ja holveissa ja korjannut talteen kaiken tämän kalliin tavaran, jonka nyt luullaan aikoja sitten joutuneen tuleen uhriksi tai vihollisen saaliiksi. Onpa suloista, on niin suloista olla rikas. Mutta tehän olette yksin. Mitä te teette kaikella tuolla rikkaudella? Rohkeni vahtimestari kysyä. No mitäkö teen? Minä katselen niitä 1000 vuotta. Katselen niitä joka päivä ja joka yö. Ja vartioitsen niitä ja suojelen niitä. Olenko sitten yksin semmoisessa seurassa? Mitä? Vaan entä jos joku riistää teiltä aarteenne? Murri kohta huomasi, mistä oli puhe, ja sen silmät räiskyivät tulta. Tonttu-ukko otti säikähtänyttä vierasta kovasti kädestä kiinni ja mitään vastaamatta talutti hänet toiselle salaovelle ja avasi sen vain hiukan raolleen. Sieltä kuului hirvittävää kiljuntaa niin kuin satojen petojen suusta. Etkö kuule? Murahti pikku-ukkokin ääni kiukusta käheänä.
Etkö kuule, miten kurjat ihmiset ovat jo monastikin himoinneet aarrettani? Ja tuolla ne rosvot ovat kahleissa, kaikki tyyni susiksi muuttuneina. Ja jos mielesi tekee yrittää samaa, mitä he ovat yrittäneet, niin pääsetpä heidän joukkoonsa. Jumala meitä varjelkoon, huokasi kunnon vahtimestari hyvin peloissaan. Mutta tonttu tuli jälleen hyvillensä, kun näki vieraansa niin säikähtyneenä ja sanoi, älähän tuosta nyt niin säikähdä. Sinä olet rehellinen mies, Matti Kivinen, ja sen tähden sanonkin sinulle, miten asia oikeastaan on. Mutta tässä on vielä 3. rautaovi, mutta sitä ei uskalla kukaan avata, en edes minä. Kaukana sen oven takana, syvällä linnan perustusten alla kallion povessa, istuu minua paljon vanhempi ja paljon mahtavampi olento. Siellä istuu vanha Väinämöinen kaikkine sankareineen ja odottaa odottamistaan. Odottaa viimeistä päivää tai Suomen tulevaisuutta, en tiedä kumpaa. Sen vain tiedän, että hänen partansa on paljon pitempi kuin minun. Ja kun se kasvaa niin pitkäksi, että ulottuu kerran ympäri kivisen pöydän, silloin tulee maailman loppu. Ja se kasvaa kasvamistaan joka päivä, ja hän koettaa joka päivä huoten, eikö parta jo ulottuisi ympäri pöydän. Mutta yhä siitä vielä puuttuu rahtonen. Silloin hän tulee murheelliseksi, ja silloin kuuluu hänen kanteleensa ääni niin selvään kallion lävitse, että yksin vanhan linnan muuritkin kuuntelevat, ja Aurajoki paisuu yli reunojensa paremmin kuullakseen. Ja silloin havahtuvat hänen sankarinsa, jotka maaten odottavat mestarinsa aikaa. He luulevat ajan tulleen, nousevat seisoalleen ja kalistelevat miekoillaan kilpiänsä niin, että linnan perustuksetkin tärisevät. Ei, jatkoi tonttu. Ei, hyvä ystävä Matti Kivinen. Nyt on parasta sinun palata takaisin ylämaailmoihin, sillä muuten voit täällä sattua kuulemaan enemmän kuin sinun pitäisi, tai oikeastaan sietäisit kuulla. Mutta aivanhan olin unohtaa, että nyt olet vieraani ja tarvitset virvokkeita. Melkeinpä arvaan, ettet osaa pitää missään arvossa hillottuja hämähäkiverkkoja, etkä maustettua rapakkovettä. Mutta älä kursaile ollenkaan, vaan sano suoraan, tahdotko kunnollista olutta? No niin, tulepas kanssani, kyllä sitä minulla on. Usein olen itsekseni ihmetellyt, mitenkä tulinkaan säilyttäneeksi sen joutavan päiväisen tynnyrin, mutta nytpä näen, että kelpaa sekin sentään joskus. Tonttu kopeloi esiin suuren hopeisen tammitynnyrin, etsi aarrekammiostaan hopeapikarin ja laski siihen kirkasta tummanruskeaa juomaa. Vahtimestarilla oli kylmä, hän ei voinut olla maistamatta ja juoma olikin hyvää kuin jaloin viini.
Se kierteli hänen suonissaan niin suloisesti kuin lämpö talvipakkasessa, ja hän rohkeni kysyä, mistä tonttu oli saanut niin oivallista juomaa. Se on viimeinen tynnyri Juhana Herttuan kuuluisaa suomalaista olutta, jota hän sittemmin kuninkaaksi päästyään aina tilasi Suomesta. Se paranee vuosi vuodelta niin kuin tuo rapakkovesikin. Ja pidä se pikari muistona, mutta älä sano kenellekään. Sellaisia pikareita minulla on sadoittain. Mutta olut nousi vanhalle vanhukselle päähän, ja silloin hän aina oli hyvin iloinen. Kiitoksia, tonttukulta, sanoi hän. Uskallankohan olla rohkea ja pyytää teitä ylihuomenna häihin? Minun tyttäreni tyttären tytär, pikku Ruusu ja vääpeli Robert P. vihitään silloin, ja olisi suuri kunnia meille, jos samalla juolahti ukolle mieleen, että mitenköhän pappi ja tonttu oikein sopivat yhteen, ja hän vaikeni äkisti. Kunhan tässä ajattelen asiaa, vastasi tonttu. Vahtimestari kiipesi taas hänen olkapäilleen, ja kohta he olivat jo ylhäällä ontelotornin suulla. Ukko Kivinen ei muistanut koskaan ennen olleensa niin helpon hengittää kuin nyt keuhkojen täyttyessä virkistävällä ulkoilmalla. Ei, ajatteli hän, sanottuaan seuralaiselleen jäähyväiset. Enpä kaikista tontun aarteistakaan enää toista kertaa laskeutuisi alas kammottavaan ontelotorniin. Nytkö siistittiin ja touhuttiin vanhassa linnassa, ja kohta siellä tuli häät. Ei tosin millekään kultaan puetulle prinsessalle, eikä edes hopeasta hohtavalle linnanneidolle ja urhoolliselle töyhtökypäräiselle kannusjalkaiselle ritarille. Ei, morsian oli vain Turun tyttöjä, yllään kotikutoinen puuvillahame, mutta olisittepa nähneet, miten kaunis ja hyvä hän oli, se pikku Ruusu. Ei mikään prinssi eikä herttua ollut kiinnittänyt häneen armollisia silmäyksiänsä, vaan reipas tarkampujapataljoonan vääpeli Robert P. oli hänelle ilmaissut, että jos tyttö vain tahtoi, niin hän saattoi aikaa myöten tulla vaikka kenraalin rouvaksi, silloin kun vääpelistä aikanaan tulee kenraali. Ja pikku Ruususta näytti hyvin luultavalta, että niin oli tapahtuva, ja hän suostui aluksi rupeamaan vain vääpelin emännäksi. Mutta Robertilla oli kilpailijana eräs kersantti, hänen oma serkkunsa, joka usein oli vahtimiehenä linnassa, ja hänen nimensä oli Kilianus Kouranen. Hänkin mielellään tähysteli Ruusua, ei kuitenkaan niin paljon tytön itsensä tähden kuin rahojen, joita luuli hänen aikanaan saavan periä. Kouranen joutui aivan vihan vimmaan Robert P:n menestyksestä, ja hän päätti yksissä neuvoin äitinsä Saaran kanssa, joka oli Turun ilkein vanha juorukello, väijyskellä keinoa sysätäkseen vääpelin syrjään. Se ei kuitenkaan onnistunut, sillä kuuliaiset ja häät tulivat ennen kuin kersantti arvasikaan. Ja nyt siistittiin ja puhdistettiin vahtimestarin asuntoa, että sitä oikein ilokseen katseli. Sinne koottiin ensimmäiset toukokuun pihlajan ja koivun lehdet, tuomen kukkia ikkunoihin ja merkillistä, miten kaikki kauan odotellut ruusun nuput ruukuissa aukenivat juuri siksi päiväksi. Kaikki valmistukset onnistuivat erinomaisen hyvin. Vehnäpullat kohosivat kuin ruisleivät. Ruokakonttorit karttuivat täyteen kaikenlaista hyvyyttä ikään kuin itsestään. Rotat niitä kyllä tavoittelivat, mutta ne joutuivat kaikki ansaan. Koko linna näytti nuortuneelta.
Kaikki rikkinäiset ikkunat muuttuivat eheiksi, kaikki huonot portaat uusiksi, kaikki kaatuneet savupiiput nousivat pystyyn. Yksin vangitkin olivat huomaavinaan, että reijät heidän ruudullisissa nutuissaan kasvoivat kiinni ilman räätälin apua. Ihmiset ihmettelivät ja kummastelivat, mutta vanha vahtimestari kyllä arvasi, ketä hänen pitäisi kiittää kaikesta tuosta ystävällisestä huolenpidosta. Kyllähän hänen olisi pitänyt olla kiitollinen, mutta hän ei voinut olla ajattelematta, mitä hän pappi sanoo, kun tonttu astuu sisään ja kääntää nurin lammasnahkalakkinsa. Hääpäivä tuli ja vieraita jo kokoontui, mutta tonttu-ukkoa ei vain kuulunut. Vanha vahtimestari hengitti jo helpommin ja alkoi ottaa osaa hääiloon. Soitettiin ja tanssittiin ja pidettiin kauniita puheita, niin kauniita, että ne olisivat kelvanneet sotamarskillekin eikä vain yksinkertaiselle vääpelille, joka vasta alkoi kiivetä niin korkealle. Vanha kunnon Turun linna ei ollut Pietari Brahen ajoista asti nähnyt sellaisia pitoja eikä niin kaunista morsianta. Pikku Ruusu näytti niin hyvältä ja onnelliselta yksinkertaisessa valkoisessa puvussaan, metsäruusu tukkaan pistettynä, ettei kukaan ollut nähnyt hänen vertaistaan, ja Robert P. johti Poloneesia aivan kuin olisi jo ollut vähintään kenraali. Oli jo päästy niin pitkälle, että piti ruveta juomaan morsiamme maljaa, ja kas, silloin täyttyivät kaikki lasit itsestään. Silloin näkymätön käsi laski hänen päähänsä kimmeltävän kultakruunun, ja omituinen loiste levisi kuin hänen vaaleiden kutriensa ympärille ikään kuin sädekehä. Salissa ihmeteltiin ja hämmästyttiin. Kaikki näkivät kruunun, mutta ei kukaan nähnyt, miten se pantiin morsiammen päähän. Alettiin kuiskailla keskenään, että morsiammen mummon isä, vanha vahtimestari, lienee Kaisen aarteen löytänyt jostain linnan maanalaisesta holvista. Vanha Kivinen kyllä arvasi asian ja odotteli kauhuissaan, milloin tonttu yhtäkkiä ilmestyisi keskelle hääjoukkoa tyytyväisesti hymyilevänä ja sanoisi: "Pidä hyvänäsi minun morsiuslahjani." Mutta tonttua ei tullut. Tai oikeammin sanottuna, hän oli jo siellä, mutta näkymätönnä. Kahvia juuri tarjoiltiin hyvin kohonneiden korppujen kera, kun vahtimestari kuuli tutun äänen kuiskaavan korvaansa: "Saanko ottaa korpun murrille?" "Ottakaa 4, ottakaa vaikka koko korillinen", kuiskasi vahtimestari hämmentyneenä vastaukseksi. "Murriraukka tarvitsee jotain iloksensa. Näetkös nyt, vanha ystäväni, että tottelin kutsuasi, mutta minä en viitsi kääntää lakkiani nurin, sillä en oikein pidä papista. Mitenkä kruunu mielestäsi sopii morsiammelle?" "No hän on aivan kuin kuningatar", sanoi vahtimestari. "Niin luulisin minäkin", virkkoi tonttu. "Se onkin kuningatar Katariina Jagellonikan kruunu niiltä ajoilta, jolloin hän oli Suomen herttuattarena ja asui Turussa. Miksipä olisin antanut kuningas Eerikin väen ryöstää sen silloin, kun he valloittivat linnan. Mutta älä puhu siitä. Ihmiset voisivat luulla minun varastaneen sen." "Kyllä minä olen vaiti", kuiskasi vahtimestari. "Saanko tarjota rinkilän murrille?" "Murri syö vain kerran 50 vuodessa. Hänellä on jo kyllin sinun päiviksesi", vastasi tonttu. "Hyvästi nyt ja paljon kiitoksia kestistä.
Täällä ylhäällä on niin kelvottoman paljon taivaan valoa. Minulla on jo ikävä hauskaan komerooni. Ja siihen loppui kuiskaileminen. Vahtimestari ymmärsi nyt tontun palanneen komeroonsa linnan alle ja oli erittäin iloinen, kun niin helposti pääsi vähän arveluttavasta häävieraastaan. Siitä iloissaan joi ukko morsiammen onneksi maustettua viiniä lasinsa pohjaan asti, mutta sepä hänen olisi pitänyt jättää tekemättä, vanhan kunnon kivisen, sillä hän oli jo vanha mies ja viini nousu hänelle päähän, niin kuin olut toissapäivänä. Ja hän tuli taas puheliaaksi, eikä oikein muistanut enää olla lörpöttelemättä. Saaramummo ja hänen poikansa olivat tietysti myöskin tulleet häihin. Saara kävi istumaan vanhan vahtimestarin viereen ja ylisteli ja kiitteli kaikin tavoin kallista kruunua. Morsian lapsi Raukka, hän arveli, olisi kyllä saattanut tyytyä myrttiseppeleeseen, miksi tahdottiin tehdä hänet turhamaiseksi. Olisi hänen mielestään ollut viisaampaa myydä kruunu kultasepällä ja ottaa siitä aikasumma rahaa, kuin tehdä sillä ihmisiä ylpeiksi. Ja jos oikein arveltaisiin asiaa, niin mistäpä tiedettiin, kenen oma se kruunu oikeastaan on. Jos Kivinen oli kenties löytänyt kruunun jostain linnan holvista, niin tottapa se oli korkean esivallan oma, niin kuin oli koko linnakin. En minä ole löytänyt kruunua, enkä minä ole sitä morsiammelle antanut, vastasi vahtimestari äkeissään. No siunaa ja varjele. Kuka muu ols morsmaikul antanut noin kalliin lahjan? Kysyi Saaramuori innoissaan. No se ei koske teihin. Vai ei se koske? Vai ei se koske mun se, jos fiskaali tulee mun oma systerin pojan tykö ja sanoo, että vastakas varastetut tavarasta. Se kruunu on varastettu. Kunnon Matti Kivinen tulistui ja sattui kiivaudessaan puhumaan tontusta ja hänen aarteestaan enemmän kuin olisi ollut viisasta. Ja Saaran onnistui urkkia koko salaisuus, ja jos hän olisi nyt päästänyt lörpöttelevän kielensä valloilleen, niin kohta olisi koko hääväki tiennyt sen, minkä hänkin, vieläpä vähän lisääkin. Mutta Saara Kourasessa oli enemmän ahneutta kuin lörpöttelyn halua, ja sen tähden hän meni heti poikansa Kersantin luo, joka myöskin oli seurassa, ja kuiskasi hänelle korvaan, että ontelotornissa oli suuri aarre kätkettynä, ja että heidän pitäisi käydä se heti korjaamassa ennen kuin kukaan muu saa vihiä siitä. Kilianus Kouranen oli heti valmis, ja he molemmat hiipivät ulos, hankkivat lyhdyn, lapion, kuokan ja nuoratikkaat, sekä laskeutuivat kenenkään huomaamatta alas linnan holveihin ja sieltä alas ontelotorniin. Holveissa oli pimeä. Joka askel kaikui moninkertaisena ja rotat pelästyen pakenivat koloihinsa. Salalyhty levitti hämärää valoa harmaille tomuisille kiviseinille. Suuria hämähäkkejä juoksenteli edestakaisin ja välistä näytti jokin outo varjo vilahtavan ohitse. Eikö sä kuul jotta astunta meidän takanamme? Kysyi Saara. Ja mä vai? En mä mitään kuule. Ne ovat vaan muurikon kaikuvat, vastasi Kilianus. Näissä autioissa saleissa pikku Ruusu oli monasti kävellyt yksinään sekä pimeässä että päivänvalossa pelkäämättä mitään, mutta kun ihmisellä on paha omatunto, vapisuttaa pienikin risahdus. Taaskin kysyi Saara. Eikö sä nähnyt jonkun varjon vilahtavan tuossa oikeanpuolisella seinällä? Ja mä vai? En mä mitään nähnyt. Se oli sun oma varjoskon siellä vilahti, vastasi Kilianus.
Hän tiesi yhtä vähän kuin Saarakaan, että tonttu-ukko näkymättömänä seurasi heitä joka askeleella. Kauan etsittyään he viimein löysivät Ontelotornin suun. Se näytti hirvittävän vastenmieliseltä. Jääkylmä ummehtunut ilma tulvi sieltä syvyydestä vastaan. Uskalsivatko he laskeutua tuohon pimeään ja kylmään kuoppaan? Älä mene, varoitti omatunto. Joutavia, mene vain, virkkoi ahneus. Kersantti otti nuoratikapuut, sitoi ne lujasti aukon suulle ja astui edeltä. Ahne äiti kiirehti jäljessä. Heidän päästyään tornin pohjaan lyhty sammoi, sillä ilma oli alhaalla perin täynnä pahoja höyryjä. Pilkkosen pimeä oli heidän ympärillään, aivan kuin säkissä. He koettivat uudestaan sytyttää lyhtyänsä, mutta turhaan. Se ei ottanut palakseen tukehduttavassa huurussa. Äkisti räsähti pimeässä heitä vastaan pari liekehtivää hiiltä. Ne olivat murrikissan silmät. Eiks meidän olisi nyt paras kiivet takaisin? Kuiskasi Saara vavisten, ja samaa ajatteli poikakin. Mutta tuskin he ehtivät astua alimmalle porraspuulle, kun hirvittävä jyräys tärisytti linnaa, ja suuri kasa kiviä ja soraa putosi Ontelotornin suulle niin, että se tukkeutui kokonaan ja pakotie sulkeutui. Samassa tonttu-ukko käänsi heidän vieressään lakkinsa nurin, niin että he kissan silmäin valossa näkivät hänen pienen harmaan köyryisen vartalonsa, pienet punaiset silmänsä ja pitkän partansa. Kersantti ja hänen äitinsä olivat vähällä pudota kauhusta istualleen, niin vihaiselta ja pilkalliselta näytti nyt tonttu-ukko, joka vastikään oli ollut lempeä vahtimestari vanhukselle. Tervetuloa asuntooni, ivasi tonttu. Olittepa varsin ystävälliset, kun tulitte tervehtimään minuakin yksinäisyydessäni. Ja nyt pidänkin teidät luonani ainiaan. Tornin suu on pudonnut umpeen, eikä täältä kukaan enää pääse pois. Katselkaa nyt asuntoanne tarkemmin. Näin mukavasti me nyt asuskelemme yhdessä, kunnes tekin tulette yhtä vanhaksi kuin minä. Joka päivä syömme aamiaiseksi kelpo hämähäkkejä, päivälliseksi tuoreita rottia ja illalliseksi parasta hometta. Ja minä olen teidän seurakumppaninanne yöt ja päivät ja näytän teille aarteeni. Sen, jota niin himoitsette, mutta jota ette koskaan tule omaksenne saamaan. Murri kehrätä hyrrittelee teille, sillä tiedäpä Saara, että hän 500 vuotta sitten oli juuri samanlainen kielikello ja ahne akka kuin sinä nyt. Ja hän jäi minun luokseni samasta syystä kuin sinä nyt jäät. Elettyään ihmisikänsä loppuun hän muuttui kissaksi. Ja samaan kunniaan pääset sinäkin, kunnon ystäväni. Katsoppas, miten Murrin silmät loistavat ilosta, kun se saa kumppanin. Ja sinusta, Kouranen, minä saan aarrekammiolleni hyvän vartijan. Jos olisit rehellinen mies, ottaisin sinut koirakseni, mutta koska olet varas, niin muutut ihmisikäsi loputtua sudeksi susien joukkoon. Kuulepas, miten ne ulvovat ilosta. Mutta kersantti Kouranen oli uhkarohkea mies. Hän hyökkäsi tonttu-ukon kimppuun, aikoen musertaa hänet muuria vasten, mutta turha vaiva. Hän ei tavannut käsiinsä muuta kuin tyhjää. Mutta sen sijaan hän tunsi Murrin kynnet niskassaan. Tonttu nauroi.
Menkääpäs nyt, hän sanoi. menkääpäs nyt kumppanienne luokse luolaan, mutta varokaa, etteivät ne revi teitä kuoliaaksi. Ja Kilianus Kourasen ja hänen äitinsä Saaran täytyi mennä susien seuraan, ja siellä he luultavasti ulvovat vielä tänäkin päivänä. Ihmiset ihmettelevät, mihin he olivat joutuneet, mutta kukapa suree kielikelloa tai itkee varasta. Seuraavana päivänä sanoi vanha vahtimestari Kivinen tyttärensä tyttären tyttärelle Ruusulle, joka eilen oli ollut morsiammena. Olipa eilen aika hienot häät ja ruhtinaallinen morsian. Arvaappas lapseni, kuka on aikanaan kantanut sinun morsiuskruunuasi. Ei sen alhaisempi henkilö kuin Suomen herttuatar Katariina Jagellonika. Nyt laskette leikkiä, isoisäni, sanoi Ruusu. Etkö usko? Mutta minäpä tiedän sen varmalta taholta. Tuoppas tänne se kruunu, niin saamme nähdä, että se on merkitty kuninkaallisilla nimikirjaimilla. Ja Ruusu avasi kaappinsa, jossa hän säilytti morsiuspukuaan, mutta peräytyi hämmästyen. Kruunu oli poissa, ja sen tilalla vain palanen ruosteista rautaa. Etsittiin ja tutkittiin kaappi katosta lattiaan asti, mutta kruunua ei ollut missään. Voi minua vanhaa höperöä, huokasi vahtimestari. En osannut olla vaiti. Sain vaitiolon ehdolla kuulla salaisuuden, enkä malttanut olla kuiskaamatta sitä syrjäisen korvaan. Muista, lapseni, älä koskaan ilmaise mitään, joka on sinulle uskottu vaitiolon ehdolla. Ruusu luuli, että vanhaa ukkoa oli ruvennut lapsettamaan uudestaan. Hänhän olikin jo 88 vuotta vanha. Vahtimestari Kivinen eli kuitenkin vielä 2 vuotta, mutta enää koskaan hän ei mennyt holveihin eikä tornin portaita kulkemaan. Hän tunsi jo jalkansa heikoksi ja alkoi vähitellen uskoa olevansa vanha. Eikä hänellä enää ollut yhtään halua kohdata vanhaa ystäväänsä Tonttua, sillä monestakin merkistä hän huomasi, ettei Tonttu enää ollut niin ystävällinen linnan asujaimia kohtaan kuin ennen. Ei enää koskaan nähty aamusilla huoneita näkymättömän käden siistimiksi, ei kukkia kastelluiksi, eikä rapistuneita muurin kohtia korjailluiksi niin kuin ennen, tietämättä kuka sen kaikki teki. Linna rappeutui päivä päivältä yhä enemmän, eikä enää ollut korjailemisestakaan apua, sillä ei mikään kestänyt sen hävitysvoiman edessä, joka nyt mellasteli vanhassa linnassa. Eräänä päivänä sanoi vanha vahtimestari Kivinen Ruusulle. Talutappas minua kävelylle linnaan. Kyllä mielelläni, sanoi Ruusu. Mihinkä tahtoisit lähteä, isä? Mennäänkö holveihin, saleihin vai torniin? Ei, en lähde holveihin enkä torniinkaan. Siellä saattaisin kohdata jonkun portailla. Mutta talutappas minua jonkin avonaisen ikkunan luo, josta näen Aurajoen. Minä tarvitsen raitista ilmaa. Aivanhan tuo Ontelotornin ummehtunut löyhkä tuntuu tänne asti. Niinpä menemme vasempaan saliin, joka on joen suun puolella. Nyt on kaunis kesäpäivä. Minä vedän pikkupoikaani mukana korivaunuissa. Ruusulla oli näet pikkupoika, josta oli tehty kuningas Eerikin kaima. He kävelivät hitaasti linnan käytäviä.
Oli kaunista, kun iäisesti nuorena pysyvä aurinko paistoi mahtaville vanhuudesta harmaille muureille ja valaisi kohta 90-vuotiasta ukkoa, joka nyt viimeistä kertaa käveli rakkaassa linnassaan. Katsellessaan ulos pienistä ikkunoista hän näki linnan selän hiljaa välkkyvässä tyyneydessään tornin juurella. Hyvin ylistelty Aurajoki vuodatti mereen kimmeltävää vettänsä, ja kaukana, niin pitkälle kuin silmä kantoi Airistoa kohti, Pohjoissalmea ja Ruissaloa kohti, näkyi sadoittain valkoisia purjeveneitä rivissä kiikkuvan kesäillan vienossa tuulessa. Vanha vahtimestari katseli kyyneltyvin silmin kaikkea tuota kauneutta. Hän seisoi juuri nyt saman, jo puoleksi rapistuneen kamarin vieressä, jossa muinoin kuningas Erik 14 surren kulutti päiviään, ja jossa vieläkin voitiin huomata, miten lattia oli kulunut hänen levottomista askeleistaan. Oi oi, huokasi ukko. Ajan hammas ei säästä edes kuninkaan muistoa. Kohta on tämä kaunis vanha linna kokonaan sortunut minun haudalleni. Suomen vanhin linna on kohta vain kivikasa ja naakat turhaan etsivät muuria, jossa heidän rauhalliset pesänsä nyt ovat. Jospa minä vähäisillä päivieni jäännöksillä voisin pelastaa linnan häviöstä, niin mielelläni antaisin henkeni sen hyväksi. No sepä ei suinkaan olisi paljon arvoinen, sanoi silloin tuttu ääni. Vahtimestari kääntyi ja näki ystävänsä Tontun, lakkinurin, ryömivän esiin muurin raosta. Tekö se olette, sanoi vahtimestari, niin kuin on tapana sanoa, kun äkkiä arvaamatta kohdataan vanha tuttu. Niinpä niinkin, nauroi Tonttu. Mutta minä muutin Ontelotornista tänne toiseen Rotankoloon. En kauemmin jaksanut kuulla sen Saara-mummon siellä alhaalla lakkaamatta pauhaavan, niin että korvat alinomaa pysyvät lukossa. Sellainen kielikello se saa Tonttu-ukonkin pakosalle. Alaanpa jo kuullakin huononlaisesti. Rupean käymään vanhaksi. Tämä nykyinen maailma on pelkkää roskaa. Eikä nykyisistä tonttu-ukoista enää ole mihinkään. Mitä ne muuta tekevät, kun pelottelevat arkoja piikatyttöjä pimeillä ullakoilla? Olisitpa vaan nähnyt minun aikaisiani tonttu-ukkoja. Me rakensimme torneja ja kuljetimme kallioita. Se on totta, huokasi vahtimestari. Maailma käy yhä huonommaksi. Minunkin nuorena ollessani tuli vahtimestari yksin toimeen parin karkulaisen kanssa, mutta nykyään hänen täytyy kutsua 4 vanginvartijaa avukseen. Mutta miten nyt aiotte toimia, kun annatte linnan rappeutua? Annanko rappeutua? Ärähti Tonttu. Kyllä siihen on syynsä. Minä olen ollut huonolla tuulella. Mutta ei minun sydämeni siedä, että vanhan linnani unohtaisin. Kyllä minun vielä pitää kestää muutamia vuosisatoja, kunnes vanhuksen parta tuolla alhaalla kasvaa sen verran, että ulottuu kivipöydän ympäri. Ja siitä puuttuukin enää vain kämmenen leveys. Mitä sanoitkaan, että antaisit henkesi linnan tähden?
No sen kyllä mielelläni teen, jos vain pidätte edeskin päin linnaa kunnossa, virkkoi vahtimestari. No mitäpä hyötyä sinun hengestäsi olisi, vanha hupsu, nauroi tonttu. Sinun elämääsi lasketaan nyt vain tunneittain. Mutta annapas minulle tuo pikkupoika korivaunuista. Hän kestää 7 tai 80 vuotta, ja hänestä minulle voi olla hyötyä. Mutta Ruusu kalpeni nuo sanat kuullessaan ja kumartui suojelevasti vaunuissa nukkuvan lapsensa ylitse. Minun henkeni, sanoi hän, minun henkeni ota vaikka 1000, mutta pikku Eerikkiini et saa koskea. Tonttu rypisti harmaita ja tuuheita kulmakarvojaan, nojasi muuriin kämmenellään ja mutisi. Te ihmiset olette omituista sukua. Minä en käsitä teitä. Mitä merkitsee yksi ihmishenki? Missä oli tämä auringonpaiste viime jouluna ja missä se on tulevana jouluna? Missä oli tämä lapsi eilen ja missä on tuo ukko huomenna? Ei, kyllä meidän tonttujen olo toki on parempi. En halua vaihtaa. Ne sanat koskivat Ruusuun. Hän uskalsi katsahtaa ylös. Tonttu, sanoi hän, vaikkapa olisit 1000 vuotta vanha ja eläisit vielä toiset 1000 vuotta, niin tiedä, että me ihmiset kuitenkin elämme kauemmin kuin sinä. Sellaiset rohkeat sanat saivat pikavihaisen 700-vuotisen tontun suuttumuksesta kuohahtamaan. Syytä itseäsi, muurahainen, kun uskallat vastustaa mahtavamman kättä. Tiuskaisi hän hirvittävällä äänellä ja löi nyrkillään muuriin niin voimakkaasti, että kallion kokoinen lohkare irtautui ja jymisten vieri jyrkkää seinämää myöten alas. Toisesta semmoisesta iskusta olisi varmaankin koko muuri luhistunut raunioiksi. Ja pikkuinen, mutta hirvittävä ukko olikin jo ojentanut kätensä iskeäkseen toisen kerran. Jo vaipuivat Ruusu ja hänen vanha äidin isänsä polvilleen, peläten seuraavassa silmän räpäyksessä musertuvansa kuoliaaksi suuren muurin röykkiön alle. Mutta silloin pysähtyi äkkiä tontun käsi ja vaipui voimattomana alas. Hänen äsken vielä niin synkkä muotonsa muuttui ihmeellisen surumieliseksi. Ja viimein näkyi suuria kyynelkarpaloita vierähtelevän hänen pienistä punaisista räpyttävistä silmistään. Ruusu ja vanhus kuuntelivat myöskin ihmetellen. Syvältä, kallion sisuksesta linnan alta kuului aina tänne asti laulun ja soiton kaukainen kaiku. Niin sanomattoman suloinen, ettei sen vertaista koskaan kuulu maan päällä. Sanoja ei voitu erottaa, mutta niitä ei tarvittukaan. Soitto oli enemmän kuin sanat. Se virtasi kuin elävä sielu joka taholle. Kuuletteko? Kuiskasi tonttu hiljaisella äänellä, ikään kuin peläten muuten häiritsevänsä tuolla syvällä asuvaa laulajaa. Kuuletteko? Se on vanhus. Vanhus, joka asuu vuoren sisällä ja on paljon vanhempi minua. Vielä ei ole Suomen tulevaisuus koittanut. Sen tähden hän laulaa niin surullisesti.
mutta kuitenkin tuntuu hän minusta nyt jo laulavan vähän iloisemmin. He kuuntelivat kauan hiljaa ihmetellen. Viivein vaikeni laulu, kuului melua, ikään kuin aseiden kalinaa. Nyt vuoren vanhus vaikeni, sanoi tonttu. Hän vaikeni ja hänen miehensä lyövät miekoillaan kilpiinsä. Olipa hyvä, että laulu alkoi ajoissa. Muuten olisin saattanut pikaistuksissani tehdä jotain, jota sitten olisin katunut. No, nouse, ukko. Vahtimestari oli vaipunut lattialle. Nouse, isä, sanoi Ruusu ottaen häntä kädestä, mutta käsi vaipui voimatonna jälleen alas. Vanha vahtimestari Matti Kivinen oli kuollut laulun aikana, sillä Väinämöisen laulu ottaa hengen ja tekee kaiken uudeksi. Ruusu ja hänen poikansa kuuluivat uuteen aikaan, sen tähden he saivat elää. Ilta-auringon kultasäteet valaisivat vainajan kunnianarvoista valkotukkaa. Vai niin, sanoi tonttu omituisesti irvistäen, ja äänessä omituinen sointi, jota ei ollut koskaan ennen kuultu. Vanha ystäväni uskoi tuon pahan pilan todeksi. Kautta aarteitteni en tahtonut hänelle enkä sinun pikkupojallesi tehdä mitään pahaa. Aioin vain hiukan säikyttää teitä rohkeapuheisuutenne tähden. Mutta koska otit kiinni sanoistani, vanha kumppani, niin pidän minäkin lupaukseni. Kautta aarteitteni tämä linna ei hajoa vielä 500 vuoteen, niin kauan kuin minun käsivarressani on voimaa jäljellä. Mutta tonttu lahoaa kuin vanha puu. Kädestäni minä sen jo tunnen. Muutamia satoja vuosia sitten olisin etusormellani sysännyt kumoon tämän muurin kulman, ja nyt tarvitsin siihen koko käteeni. Enpä taida enää kestää kovinkaan montaa vuosisataa. Ja nyt sinä siis luovuit minusta, vanha virkaveli, jatkoi tonttu. Kukapa nyt enää auttelee minua vanhan linnamme ja sen rappeutuneiden muurien korjailemisessa? Minä kyllä autan ukkovanhuksen sijasta, nyyhkytti Ruusu. Ja kun minun pikku Eerikkini kasvaa suureksi mieheksi, niin kyllä hänkin rakastaa vanhaa linnaa ja auttaa teitä niin kuin auttoi ukkovanhuskin. Niinpä hänestä sitten tulee minulle renki, sanoi tonttu. Ei, vastasi Ruusu, vaan hänestä tulee Jumalan ja ihmisten palvelija koko iäksensä. Vanha vahtimestari haudattiin kunniallisesti kellojen soidessa ja virsiä veisaten. Kansa ei tiennyt sanoa hänestä muuta kuin että hän oli kunnon mies, vaikka vähän taipuvainen taikauskoon. Hänen jälkeensä linnassa alkoi taas kaikki näyttää paremmalta. Erään aamuna huomattiin suuren alasvierineen kalliolohkareen olevan paikoilleen nostettuna. Työmiesten oli helppo korjata muut rappeutuneet paikat, varsinkin kun joka kivi tuntui niin keveältä nostaa kuin puun kuori. Kaikki reijät ja halkeamat kasvoivat ikään kuin itsestään umpeen, ja yöllä kuultiin useinkin soraa ja kiviä vedettävän ylhäällä autioissa saleissa.
Tonttu se vain sillä tavalla täytti vanhalle vahtimestarille antamaansa lupausta. Linna on tosiaankin koossa vielä tänäkin päivänä, ja se on taideteos, jonkalaista ei niin helposti tehdä toista. Koetapassa rakentaa muuri, anna sitä tulen hävittää, luotien runnella, sateen turmella, pakkasen halkoa, myrskyn hätyttää, rottien penkoa ja vankien murtautua läpi, mistä vain löytävät irtautuvan kiven. Anna sen muurin sitten seisoa 700 vuotta huonossa hoidossa, niin saat nähdä, tokko se kestää. Mutta kas, se muuri, jota sanotaan Turun linnaksi, nauraa ajan raatelevalle hampaalle ja pysyy pystyssä. Ihmekö siis, että vanha kansa uskoi olevan tonttuukkoja? Sen pituinen se.